Hei ja tervetuloa tutustumaan Dairynet-tuotannon hallintajärjestelmään. Tuotannonhallinnan järjestelmän etusivu koostuu widgeteistä tai tietoikkunoista, miten sen haluaakaan sanoa. Tämä näkymä on eräältä karjatilalta 2 lypsyrobotin tilalta ja tätä näkymää he käyttävät jokapäiväisiin töihinsä. Etusivua pystyy muokata samalla lailla kuin esimerkiksi puhelimen järjestelmää eli raahaamalla näitä tietoikkunoita eri kohtiin tai valitsemalla juuri itselleen ne sopivat. Tällä näkymällä on esimerkiksi lypsyn suorituskykyjä, eläinvalintojen tarkkailua, karjan statusta ja scrollaamalla alaspäin nähdään maitomääriä, eläinkohtaisia, robottikohtaisia sekä kalenteritietoja. Jokainen eläinvalinta toimii samalla lailla, eli kun luodaan raportti omiin tarpeisiin tai käytetään ohjelman oletusraportteja, ne on täysin samalla lailla toimivia. Eli voidaan sortata ja järjestää raportit juuri sen näköiseksi, kun ne itse halutaan. Voidaan sortata korvanumeron mukaan pienimmästä suurimpaan, käyttää saraketta aikaa edellisestä lypsystä tai sitten maitotuotoksen mukaan sorttaamista. Raporteissa on overmouse-toimintoja, eli kun hiiri laitetaan erilaisten ikonien päälle, niin usein sieltä sitten löytyy hieman selittäviä tekstejä, mitä esimerkiksi eri väriset statukset tarkoittavat. Tässä lypsyn yhteenvedossa värinä on oranssi ja suomeksi kerrotaan sitten, miksi se lypsy on ollut epäonnistunut. Tässä odotettu maitomäärä ei ole täyttynyt, vaan se on jäänyt alle 80%. Jokaiselta raportilta löytyy infopainikkeet, tällaiset siniset infonäppäimet, ja sieltä kun minä painan, niin päästään eläimen infokortille. Infokortti itsessään on hyvin perusteellinen, eli täältä nähdään jalostustiedot, eläintiedot, tuotoskausitiedot, lypsykäynnit, sähkönjohtokyvyn, lypsyn ja ruokinnan edellisen viikon tiedot. Otetaan aina seuraava eläin tuosta, eli päästään loogisesti tätä takana olevaa raporttia sitten menemään eteen ja taaksepäin. Eli voidaan katsoa kaikki viivelistat niin sanotusti yhdellä silmäyksellä ja sitten nämä epätäydelliset lypsyt sieltä löytää. Eli tässä esimerkkilehmässä on esimerkiksi löytyy poikimistiedot, edelliset siemennykset, tiineystarkastukset ja sitten ohjelma on alkanut laskea odotettuun umpeenpanoon päiviä ja odotettuun poikimiseen päiviä. Eli tiedetään hieman, missä vaiheessa tuotoskautta tämä eläin on menossa. Jos eläimellä on ternimaitoerottelu tai antibioottierottelu, niin se myös ilmoitetaan täällä infokortilla. Hiiren overmouse-toiminnolla, eli laitetaan hiiri haluamaan kohtaan, mistä halutaan lisää tietoa, toimii tosiaan niin, että laitetaan hiiri vaikka tuon lypsykäynnin päälle. Ja siitähän me nähdäänkin sitten, että odotettu maitomäärä on täyttynyt eikä lypsyssä ole ollut huomioita ja vielä neljänneskohtaiset maitomäärät. Tällä eläimellä on vasen etu ummessa, eli siellä on tosiaan 0 lypsyjä jokaisella lypsykäynnillä. Sähkönjohtokyvystä näkyy tosiaan edellisen viikon huomiot. Lypsyistä nähdään edellisen viikon maitomäärät ja ruokinnassa sitten myös, jos eläimellä on robotilta annetaan montaakin eri rehua, niin ne nähdään sitten tässä. Infokortti on myös itsessään hyvin laaja. Voidaan täältä vasemmasta reunasta katsoa eläintapahtumia, eli koska eläin on siemennetty ja tiineys tarkastettu ja koska sitä umpeenpanoa siellä sitten odotellaan. Ja täältä rullaamalla alaspäin nähdään sitten edellisten tuotoskausienkin kalenteroituja tietoja. Lypsyn tietoja infokortilta nähdään myös sähkönjohtokyvyn ja neljännesten solumäärien mukaan, mutta näistä on sitten omat hälytyslistauksensa tuolla muualla ohjelmassa, joita käy sitten hieman tarkemmin läpi. Lypsyn tietoja nähdään myös pidemmältä aikaväliltä, voidaan hakea lypsykäyntien mukaan tai sitten päivittäisten arvojen mukaan. Tänne voidaan myös hakea hälytyksiä, eli onko lypsyssä esimerkiksi johtokykyhälytystä, onko eläin kiinnitetty manuaalisesti, onko maitotuotoshälytyksiä tai
tai muita huomioita siinä eläimessä. Ruokinnasta löytyy myös samanlainen kaavio, eli joka päivän päivittäiset ruokintamäärät, mitä rehua se on saanut ja tietysti kuinka sitä rehua siirretään seuraavalle päivälle. Cattle Eye ei ole tällä hetkellä markkinoilla vielä, eli tämä on PCS-kamera, joka voidaan sitten asentaa keijatiloille tai esimerkiksi lypsyasematiloille, joka sitten kuvaa eläimiä niiden liikkuessa ja tekee niistä sitten omaa analyysiä. Infokortin takaa päästään tietojen hallintaan. Ja tietojen hallinnassa aina löytyy sitten samat näkymät, eli muutamia välilehtiä, joista sitten pystytään vaikuttaa eläimen utareen tietoihin tai lypsyrobotin tietoihin. Täältä haluan näyttää muutaman. Eli lypsyn ohjauksessa me nähdään vedinten ominaisuudet ja täällä kerrotaan sitten, onko vedin ummessa, onko se näkyvissä, onko sitä ylipäänsä olemassa. Nähdään, koska edellinen ternimaitoerottelu on ollut, koska antibioottihoito on tehty ja myös sitten varoajallisen lääkkeen erotteluaika. Antibioottierottelu on valtavan helppo luoda. Aloitetaan heti ja valitaan, että se on rajoittamaton. Tämä voidaan tallentaa välittömästi. Täällä onkin sitten tämä 1/4 statuksella ei lypsetä. Ja täältä voidaan sitten kertoa koneelle, että haluaisin itse asiassa 1/4 vaikka lypsää viemäriin tai vasikanmaitolinjaan, riippuen sitten lisälaitteista, otetaanko se MS20 eli tällaiseen sankomoduulierotteluun vai ihan robotin mukana tulevaan vasikanmaitolinjaan. Ja tallentamalla tiedot me saadaan ne sitten sinne eläimen taakse. DairyRobot-välilehdellä voidaan antaa erilaisia käskyjä lypsyrobotille, voidaan asettaa manuaalinen kiinnitys, ei lypsyä, poistumisen esto, jos halutaan hoitaa eläintä esimerkiksi lypsyn jälkeen, tai sitten voidaan asettaa niin, ettei lypsyn jälkeen asetetakaan vedin kastoa. Erilaisista välilehdistä tosiaan löytyy tietoja eläimestä, sen lypsyistä ja ruokinnoista, on päivittäisiä keskiarvoja ja kalenteritietoja. Päivittäisiin arvoihin tai päivittäisiin tietojen hallintaan pääsee myös jokaiselta raportilta painamalla riviä. Ja näitä pystyy sitten tästä mennä aina eläintä kerrallaan. Ja jos halutaan infokorttiin, niin se toimii samalla lailla jokaisesta raportista tosiaan. Tuosta sinisestä infopainikkeesta. Eli etusivu tosiaan itsessään koostuu widgeteistä, ja koska se on muokattava, niin kaikki ei ole muokattavissa olevaa, vaan meillä on sitten kiinteät pudotusvalikot. Meiltä löytyy karjapudotusvalikko, josta nähdään kaikki eläimet, esimerkiksi kaikki eläimet listauksella. Voidaan tehdä erilaisia eläinryhmiä, luoda eläinvalintoja, joita täällä etusivullakin näkyy. Voidaan lisätä ja poistaa eläimiä karjasta tai esimerkiksi lajitella sitten lypsyn jälkeen erilaisiin sijainteihin. Lypsypudotusvalikosta löytyy tietysti lypsettävien lehmien listat, lypsyjen seurantaa, maitotuotosten seurantaa, lypsyä ja rehutilastoa, tuotoskäyriä. Ja täältä löytyy sitten meidän huomiot sähköjohtokyvyistä, soluluokista ja maitotuotoshälytyksistä. Ja täältä voidaan sitten myös näytteenotto aloittaa ja tehdä erilaisia lypsyn valvontasuunnitelmia. Eli tehdä erilaisia lypsyasetuksia lehmille. Näytän hälytyslistaukset, eli niitä ei tosiaan tarvitse erikseen jokaiselta eläimeltä lähteä katselemaan, vaan me voidaan hakea hälytyslistaukset. Ja sähköjohtokyvyn mittaus tosiaan tulee robotin mukana aina, eli tämä on ihan meidän vakiovaruste jokaisessa lypsyrobotissa. Nuolista päästään aina raportilta seuraavaan eläimeen, ja Overmouse-toiminto kertoo, missä neljänneksessä hälytys on havaittu ja kauanko se on esimerkiksi kestänyt. Jos tilalle on hankittu solulukumittari, niin data, mitä se kertoo, on seuraavanlainen. Eli meidän järjestelmässä, meidän tekniikalla soluluokka luokitellaan 0–4, ja täältä nähdäänkin edellisen 7 päivän lypsyt. Voidaan hakea myös pidemmältä aikaväliltä, jolloin nuo palkit hieman ohenee, mutta kyllä 7 päivän historia tässä kohtaa riittänee. Eli täällä alhaalla meillä on soluluokat
Ja soluluokista sitten huomataan, että luokka 4 on arviolta yli 2 miljoonaa. Ja tietysti tämähän helpottaa jo valtavasti tämä listaus, jos tankissa rupeaa solut nousemaan, mutta kaikkia lehmiä et halua tietenkään lättypannuttaa, niin meillähän on täällä sitten, heti löytyy miljonäärit sitten sieltä karjasta, ja nämä on helppo laittaa vaikka sitten 1/4 kerrallaan erotteluun, jos ei koko lehmää halua erotella. Jalostuspudotusvalikosta löytyy tietysti eläintapahtumat, siemennysten, tiineystarkastusten, umpeenpanon poikimisen ja tiineyden keskeytymisen tämmöiset pikavalikot, ja täältä päästään sitten yksittäisten tai monen eläimen tietoja lisäilemään, siemennykset ja tiineystarkastukset nyt yleisimpänä, joita tehdään esimerkiksi monelle eläimelle samaan aikaan. Yksi tykätty ominaisuus on uudistuskatsaus, eli täältä nähdään koko karjan tiedot, missä kohtaa tuotoskautta ollaan menossa. Ja ne saadaan sitten näkymään yhdellä silmäyksellä. Koska meidän ohjelmaan ja tähän tilan ohjelmaan on integroitu CowScout-järjestelmä, eli CowScout on Kean tarjoama terveyden seurantajärjestelmä, joka seuraa aktiivisuutta, märehdintää ja syöntiä, ja aktiivisuudella tarkoitetaan kiima-aktiivisuutta ja ei-aktiivista aikaa. Niin hälytykset vilkkuvat täällä karjaympyrässä, ja Overmouse-toiminnolla päästään jälleen katsomaan eläimen korvanumeron päälle laittamalla hiiren, eli siellä on epäilty kiima, ja koska tämä tapahtuma on havaittu sille eläimelle, ja nämä nähdään tosiaan tuossa etusivullakin sitten, josta päästään sitten CowScout-ohjelmaan omilla linkeillään sitten siirtymään. Jos halutaan nähdä pelkästään esimerkiksi siemennettävissä olevat eläimet, niin ne voidaan myös hakea tähän sivulle sitten nähtäväksi, tai sitten tiineystarkastusta odottavat eläimet. Eli tämä on hyvin tykätty ja suosittu paikka nähdä koko karja. Terveyspudotusvalikon alla voidaan tehdä erilaisia diagnooseja, pitää lääkekirjanpitoa, hoitaa sorkkia tai lähinnä pitää sorkkien hoidosta kirjaa, tehdä suunnitelmia, erilaisia toimenpiteitä. Ja ruokintapudotusvalikosta nähdään tietysti ruokintahälytyksiä, yksilöllisiä ruokintamääriä ja tehdään tietysti ruokintasuunnitelmia eläimille. Monet näistä hälytyksistä ja huomioita vaativista eläimistä löytyy myös täältä etusivulta, eli voidaan hakea ruokintahälytyksiä oikopolkuina sitten tähän etusivulle. Kiitos kun olit kuuntelemassa, ja lisätietoa saa tietysti meiltä neuvojilta ja sitten myyjiltä kysymällä.